sanokaa yksi tehtävä, projektin tehtävä. Hakea tietoa. Seuraava porukka, toinen tehtävä. Hyvä. Ja tässä on tietenkin tämä kirjoittaminen. Raporttia, koska teitä on useita, niin mä laitan monikkomuotoon. Ja sitten toisaalta tähän liittyy yksi toinen tehtävä. Mikä se on toinen tehtävä, joka liittyy tähän raportointiin? Teidän pitää tutustua raportointiohjeisiin. Ja Raija pitää teille siitä 2 ihan tähän opintojaksoon ja muutenkin sisällytettyä kertaa. Että ne ei ole nyt niitä, mitä merkataan Exceliin, koska ne on nyt sitten ihan suoraan varattuja tuohon muutenkin. Elikkä tämä on ehkä nyt sitten periaatteessa, niin kun te teette sitä hommaa, niin teidän pitää koko ajan käydä raportointiohjeista katsoa, että miten se homma siellä oli. Mutta Raija käy yhdessä teille kuitenkin niitä asioita läpi, että ei tämä nyt ihan niin iso homma kuitenkaan ole, mutta te joudutte kuitenkin tutustumaan siihen raportointiohjeeseen. Ja nyt tässä on tämmöinen tässä työkalussa, että no hetkinen, mä haluankin tää tuonne toiselle puolelle, niin täällä on tämmöisiä, kun klikkaa tuohon viivaan, niin sitten tosta kun tarttuu kiinni, no ei ollut vissiin ihan kohillaan. Tuossa pitäisi olla tommonen täppä, eikö se ota kiinni sitä? Ottaa se, mutta se vaan näytti ensin neljänä sitä, eli nyt mä voin periaatteessa vaikka vetää sen tonne, tuonne noin ja sitten siirtää sen tänne samalle puolelle, kun kirjoittaa raporttia nyt sitten tänne puolelle. Ja mitäs peräpenkissä oli tehtäviä? Löytyykö vielä jotain, mitä tässä ei ole? Tiedonhaku, ja sitä voisi nyt tässä työkalussa taas tehdä tällä, että hakeminen ja lukeminen. Eli nyt huomaatte, että nämä alkaa olemaan niin selkeitä tehtäviä. Ne ei ole enää semmoisia, että sinne päin, vaan nämä on jo tehtäviä. Mitäs teillä oli, mitä ei ole vielä tuolla? Esityksen suunnittelu. Hyvä. Ja varmaan siihen voisi laittaa myös tekeminen. No ei, laitetaan samaa, mutta periaatteessa tuosta näette, että näitä voi linkittää näitä ketjuja sitten. Eli jos mä haluan poistaa ton, niin ei muuta kuin delete vaan pois siitä, niin se ottaa sen sieltä. Eli mä teinkin sen näet suunnittelu ja tekeminen. No mitä sitten? Tämä on niin älyttömän hyvä työkalu siinä, että kun te näette kaikki yhdellä kertaa tämän jutun tässä, te kommunikoitte sinne ryhmän sisällä, mitä tähän liittyy. Te olette kaikki samalla aaltopituudella. Eli tämä on niin tämä idea, että miksi tätä sanotaan brainstorming. Kaikki näkee,
kaikki voi reagoida, kaikki ymmärtää se asia, kun keskustelette siinä. Eli ihan älyttömän hyvä työkalu. Asioiden jäsentämiseen. No, mitäs vielä? Oliko etupenkissä vielä hyviä tehtäviä? Samoja. No, nyt saa vapaa sanaa, että heittäkääs vielä tehtäviä. Pistää yksi tärkeä tehtävä tänne, joka liittyy tähän, mikähän se mahtaa olla. Liittyy aika läheisesti just tähän näin. Äsken tuossa vähän katsottiin sitä. 10 pistettä. Projektisuunnitelma on yksi tehtävä. Vieläkö tulee tehtäviä? Olisiko kenellekään heittää vielä? Tilanteen analysointi. Mitä sä sanoit? Tilastojen. Joo, eli tänne hakee tietoa, eli alan julkaisut hakeminen ja niin poispäin, niin pistää tänne vaikka tilastot. Työllistymisestä. Vieläkö olisi tehtäviä? Kuuluu tuonne projektisuunnitelmaan. Yksi ennen kuin lähdetään kirjoittamaan raporttia, kannattaisi tehdä yksi asia. Mä laitan sen tosta nyt ensin. Mitä kannattaa tehdä ennen kuin lähdetään kirjoittamaan yhtään mitään? Te olette nyt tutustunut omaan alaan, hakenut tietoa ja muuta vähän sillä jo siinä ja itse asiassa tutustunut toimeksiantoon, se on kaikista tärkein juttu. Mitä lähdetään tekemään nyt tässä ennen kuin lähdetään kirjoittamaan raporttia ollenkaan? Nimenomaan tähän raporttiin liittyen. Mistä pitää päättää? Anteeksi. Joo, se tulee tuonne projektisuunnitelmaan, mutta tähän raporttiin liittyen nyt yksi semmoinen tärkeä asia. Mikä? Joo, aihe on niinku tosiaan, että se oma ala tai oma työnkuva tai millä tarkkuudella te haette sitä tietoa, niin totta kai se on täällä. Eli hakee tietoa. Mä pistän nyt sitä tänne se, että omasta kiinnostuksen kohteesta. Mutta tämä on itse asiassa yksi, tämä liittyy tähän hyvin minkä nimenomaan tämä liittyy siihen kanssa. Ennen raporttia, kun lähdetään kirjoittamaan, niin pitää tehdä yksi asia. Kuka keksii? Mistä pitää päättää? Se on se oma kiinnostus tietenkin, se on yksi, mutta raporttiin liittyy. Tämä tehdään aina ennen kuin lähdetään kirjoittamaan raporttia. Vai ettekö te ole tehnyt? Sisällysluettelo. Ilman sisällysluetteloa tulee ihan sutta ja save. Kyllä se on pakko tehdä ennen kuin lähdette kirjoittamaan. Ja voisi jopa tehdä nyt semmoisen homman, että vasta sen jälkeen kirjoittaa raportti. Nyt sillä ryhmän sisällä voi olla eriäviä kiinnostuksen kohteita. Sen takia on tärkeää, että kaikki hakee kuitenkin
tavallaan samaa tietoa siitä omasta jutusta. Ja mitäs ne omat jutut siellä oli, tai mitä sitä piti kaivaa? Mitä siellä tehtäväannossa sanottiin? Mä voin helpottaa vähän tätä sisällysluetteloa sillä, että mitä siellä pitäisi olla siellä raportissa? Mistä lähdetään liikkeelle? Luku 1. Mitä tulee luku 1? Joo, sisältö. Mitä se sisältö siellä luvussa 1 on? Yleistä tai johdanto. Tämä voi helpottaa tänne. Se on aina niin kuin, että ja nyt voisitte ryhmän sisällä miettiä, katsotte sitä tehtäväantoa ja sitten mietitte, että mitä tänne muuta tulee tämän luvun 1 jälkeen. Ja senkin mä itse asiassa voin paljastaa, että mikä on viimeinen juttu. Yhteenveto. Tai tulokset. Yhteenveto ja tulokset. X. Piste. Mutta mitä tuohon väliin laitetaan? Koska nyt, jos sillä toinen etsii toisenlaista tietoa ja toinen etsii toisenlaista tietoa, miten te sovitatte ne tuonne raporttiin? Siellä on kuitenkin yhteisiä asioita siinä tehtävän annossa, mitkä kaikkien pitäisi niin hakea. Eli lukekaapa sieltä tehtävän annosta, että mitäs kaikkea teidän piti hakea.